Naantalilainen loppusuoralla teki todella uskomattoman kävelyn. Voi sanoa, että elämänsä onnistuneimman kävelyn tähän mennessä. Sillä irtoaa Euroopan mestaruuskisojen pronssimitali noin maalissa 1:24.40. Jerry Jokinen ja Suomi. Huikea esitys. Aivan mahtava. Hattu pois päästä. Ei ollut etukäteistilastossa edes 10 parhaan joukossa. Vain sellaiset 5 sekuntia suomalaisen yläpuolella. Kaikilla urheilijoilla alkaa olla edessä se viimeinen kierros ja Mustafa Muusikin lähtee kohta viimeiselle 400:lle, mutta Emil Helander tulee 5000 metrillä Euroopan mestaruuskilpailuissa hopealle. Hicksille hän ei voi mitään. Voittoaika 13.35 ja ennätykseensä ja Euroopan mestaruus hopeaa puristaa Emil Helander. Mikä työ on tehty valmentaja Ari Nummelan kanssa jalkapalloisen yleisurheilun tämänhetkisenä keulakuvana juuri tällä hetkellä näissä kisoissa Espoossa, Leppävaarassa suomalaisyleisön ja TV-katselijoiden silmien edessä. Viides Tuulakivi on ollut Asta Ovaskan kanssa 6. aikuisten arvokisoissa ja nyt on Kankaalla viimeinen työntö ja se merkitsee sitä, että hänen urakkansa päättyy tänään Euroopan mestaruuskilpailujen pronssimitaliin. Isä Hannu Kangas siellä tyytyväisenä, varmasti muutkin perheenjäsenet, Seinäjoen seudun urheilijoiden nuori nainen. Astuu viimeisen työntönsä yli, mutta on silti kilpailussa 3. 16.75 kantaneella parhaalla työnnöllään. Aikele vielä, mutta hyvä suoritus. Ja tästä nähdään, no joo, kyllähän se mitataan. Ihan melkein hiekkalaatikosta ulos kähärä tässä kilpailussa menee. Ja nyt nähdään hyvin tätä etuvinkkelistä. Kinkka hyvin, mutta sitten lähtee kaatumaan tuonne vasemmalle voimakkaasti. Mutta hän vielä pystyy pitämään sen kasassa ja tulee melkein jo laatikosta ulos. 13.59 Jessica Kähärä siirtyy kilpailussa 3. mitalia. Sieltä lippu vaan mukaan ja tuulettelemaan tämän jälkeen. Oskookin tulossa 13.76, siihen tämä ei kanna, mutta hyvin onnistuu Kähärä tämän päivän kilpailussa. Mitali oli ratkinut itsensä. Tuossa hypyssä on parantamisen varaa. Se mikä hienoa, kehittämiskohteita tuossa on teknisesti paljonkin ja silti ollaan jo mitaleilla. Vaikeuksien kautta voittoa, se on Jessica Kähärän Mikkelin kilpailu. Upeasti kamppailee. Garcia johtaa kilpailua ja Garcia tulee sieltä ensimmäisenä, kun tullaan takaa kaarteeseen. Sturm on toisena, Mattila edelleen kolmantena mitalijahdissa. Hienoa suomalaista yleisurheiluista. Iltaa vedetään täällä. Garcia on karkaamassa. Mattila pitää kiinni kakkospaikastaan. Hopeaa tuli jo Emil Helanderille ja Mattila antaa mitalin. Vammalaseudun voiman nainen juoksee kakkosena maali. Garcia on ykkönen huippuajalla ja Mattilalle hopeaa ja Italiaan menee pronssi. Veera Mattilan sensaatio, 800 metrin suomalainen arvokisa mitali. Vammalan seudun voiman nuori nainen antoi jo osviittaa alkuerän juoksussaan, mitä finaalissa voidaan nähdä ja miten viisaasti, älykkäästi, taitavasti ja voimansa täysin oikein jakaen juoksee henkilökohtaisen ennätyksensä 2:03.14. Tämä ilta on kirjoitettu moukariinsa ja ensimmäisellään lähtee jo moukari hyvin ulos häkistä, korkealle nousee, mitenkä jaksaa kantaa, menee yli 70 metriä. Silja Kosonen nappasi sen. Hän teki sen niin kuin Tiina Lillak aikanaan maailmanmestaruuskilpailuissa 40 vuotta sitten naisten keihäänheitossa. Silloin Juhani Sipilä saattoi selostaa upeaa kultamitalia suomalaiselle naisheittäjälle. Ja Kosonen paiskaa moukarinsa upeisiin lukemiin. Siinä saattaa hymy kertoa jo kilpailun ratkaisusta ensimmäisellä heittokierroksella. Silja Kososen täydellinen avaus, loistava veto heti tähän moukarikilpailun kärkeen ja se on kyllä sellainen, että 73-71 kisa ennätys naisten moukarilla. Eeva Kantomäki, hänellä jo kädet väsyy, kun hän noita Suomen lippuja mestareille ja muille mitaleistille jakoon tuo. Silja Kosonen
aivan ylivoimainen voittaja nyt noita. Ottaa pronssia tällä tahdilla ja hän vetää Kirin loppusuoralle. Pipilotta Enokin pääsee Euroopan mestaruusmitalle ja Vanninen sieltä piristyy vielä. Ei hätää. Hän on matkalla tässä kuitenkin kultaa kohde ja Kiri irtoaa vielä häneltä. Jokker juoksee hyvin. Niin juoksee Saaka Vanninen. Hän juoksee Euroopan mestaruuteen 50 metriä enää matkaa maaliin. Jokkerilta hyvä. Niin pitikin näin tehdä. Hänelle juoksu voitto. 2.15 on hänelle aika ja vielä Vanninen Kiri. Hän on Euroopan mestari vaan 3 sekuntia. Kaksikon välille tulee eroa. Hän nappaa kotikisoissa kultamitalin. Tämä ottelu 2 päivää oli hieno. Kärkisiä vaihteli näiden kahden välillä moneen otteeseen ja tasaista. Povattiin Vanninen keihäänheitto. Se oli erinomainen hollantilaisen verrattuna. Ja 800 metriä. Vaikka lähti eroa tulemaan, niin sieltä tulee suomalainen. Ja voimia jäi vielä viimeiselle 150 metrille. Puolustava mestari viidentenä. Aleksi Ylimannilla parhaana suomalaisena on 0,5 metriä yläpuolella ja sitten Laineen keihä. Se nyt tulee hyvännäköinen kaari ja kantaa pitkälle 79 metriin. Hellerin johtolukemat ovat 79-42 eikä tällä heitolla Laine kyllä kauaksi jää. Haiskahtaa mitalilta ja näyttää siltä, että miehessä on varaa vielä tänään jopa 80 metrin ylitykseen. Viimeisellä lataa vielä keihään taivaalle. Yleisö kannustaa. Huhti on vähän poissa. Laskeutuu siihen 75 metriin, mutta hopeaa Laineelle. Näiden kisojen Suomen 8. mitali. Tähän mennessä on saatu kaikilla yleisurheilun lajiryhmillä mitaleita. Ja jälleen tulee 1 lisää keihäänheiton upeitten perinteiden jatkoksi. Miesten puolella 4 mestaruutta tähän mennessä. 1 niistä on Laineen. Pohjanmaalta Alasaari 5-7-1. Nyt kirjoitetaan jo Seivästallin kirjaimuksi uutta lajihistoriaa. Alasaari taistelee toden teolla tänään Euroopan mestaruudesta. No huh, sen. Huokan pronssi, Mikko Latvalan hopea ja nyt kulta. Ja kun muistetaan, että aikuisissa miehissä täytyy peruuttaa kauaksi vuosikymmenten taakse. Eiles Landströmillä Euroopan mestaruus 54 ja 58, Pentti Nikulalla 62, Kalliomäen Euroopan mestaruus hopea ja Pudaksen. Vielä yksi mahdollisuus. Toki virolainen ja kreikkalainen pääsevät vielä kertaalleen vastaamaan. Muistuu mieleen Tiina Lillakin tilanne 6. kierroksella Helsingin maailmanmestaruuskilpailussa 40 vuotta sitten. Hän oli kakkosena, yleisön tuki takanaan, viimeisellä kaikki peliin. Pronssimitali vielä kirkkaammaksi, siitä lähtee alasen veto, keihäs nousee pystyssä, ei jaksa kantaa riittävän pitkälle, jää siihen 50 metriin, mutta mitali tulee. Alanen nappaa Suomelle 10. mitalin näistä kisoista, naisten keihäs pronssi, upeata jatkoa, Terje Pitkänen, Veera Oksanen. Alanen tuki Tsengo, 3 kärkiä. Alaselle siis pronssimitali. Ja Anilinne ja Alanen eteenpäin. Naiskeihään heitto on Suomessa ollut aika lailla alamaissa viime vuosina. Mikä merkitys tällä on lajille? On totta kai hieno homma ja iso asia naiskeihään heitolle ja keihään heitolle ylipäätään.